No hei, tässä on Aili ja aviomieheni Jarno. Helander Markova on meidän molempien sukunimi. Ja me ollaan tässä mietitty sellaista asiaa. Kun tuo sairaanhoito, yleisestikin julkisella puolella varsinkin, niin se ei oikein tuntunut auttavan meitä. Niin siellä väittää, että niitä kiinnostaa meidän asiat. Että sitten loppujen lopuksi saat varattua aikaa joskus jonojen perästä. Harvemmin, useamminkin, sekin on ollut silloin tällöin. Niin tuntuu vaan siltä, että ne ei oikein meitä ota tosissaan tuolla meidän esimerkiksi vaivojen, Joo, nyt toki kipujen, ei ikää. minkään kanssa. Ja sä voit kertoa että mistä enemmän niin asioita, esimerkkejä, mistä ne ei ota meitä tosissaan. No tässä on kaikenlaista kipua ja niin mistähän mä aloittaisin, kun niitä on niin paljon, niin Kerro joskus. niitä on niin paljon, että en mä tiedä mistä mä aloittaisin. Niitä on niin paljon. No esimerkiksi mulla aikoinaan leikattiin sydän, niin siinä mua autettiin oikein hienosti. Ja pääsin jopa kuntoutukseen sen jälkeen, kun siinä pitkässä petilevossa siinä lähti voimat jaloista. Mutta sitten sen kuntoutuksen jälkeen niin mut tuntuu, että jätettiin vähän niin kuin oman onnen nojaan, että ei autettu. Tämä oli siis vuonna 2014, kun tämä kävi. Sitten 2016 kävi uusi accidentti. Ei ottanut kyytiin, koska purana riittää. Hyvä, ja että muistutit tuon. Kyllä. Leikattiin sydän, niin joutui opettelemaan uudestaan kävelee ja oli koomassa ja muuta. Niin, yhteiskunta, niin kuin puhutaan paljon siitä, Kyllä. Yle puhuu, Ylen kanava. Tasa-arvo, vittu mitä paskaa, ihan oikeasti. Tasa-arvo. No, mä en ole ikinä ei ole tasa-arvoa näkynyt, että... Mä oon ollut vankilassa toistakymmentä vuotta, 20 vuotta, niin mä en ole ikinä nähnyt tasa-arvoa tässä maassa. Mäkään en siinä vaiheessa nähnyt tasa-arvoa. Se kuntoutus sujui oikein hyvin. Se oli 2014 siitä eteenpäin sen kuntoutuksen jälkeen, mutta sitten jätettiin oman onnen nojaa. 2016 tuli sitten takapakkia, niin ei meinattu auttaa ollenkaan. Näin tossa hommassa kävi. Kunnes. Mä menin naimisiin ton rouvan kanssa. Oota, kun mä oikein lasken, jos mä tästä oikein muistan, niin tästä on 6, 7 vai 8 vuotta. Niin se on ainut, millä mä oon jaksanut eteenpäin, koska kun mä menen tonne, jos teistä joku tietää, että mikä on päihdeklinikka. Joo, siitä mulla niin, on huonoa sanottavaa, ikävä kyllä. Mä menen tonne, tai kumpi tahansa meistä menee niin terveyskeskuslääkärille, sanoo, että ei saa hoitaa. Päihdeklinikka hoitaa, ja eihän ne mitään vittu hoida. Anteeksi tää mun kiroiluni, mutta mä oon kovin suivaantunut tohon asiaan sille, että... Näin on, että tuon aiempaa palatakseni 2016 mun tila meni uudestaan niin huonoksi, että sitten vasta otti päihdeklinikka tosissaan niin minut. Ja silloin päättivät, että okei, tuolla on sen verran vähän ikää vielä, että sen verran nuori, että katsotaan, jos siitä olisi yhteiskuntaan sopeutumaan. No, kyllähän mä pääsin sinne hoitoon, mutta siinä samoin aikoin mun aviomies on ollut justiin... Demo elää ravasti, siis Demo on meidän koira. Demo on meidän koira, se käpettelee tuolla. Ja Lurjus on meidän kissa, sekin ravaa varmaan. Mutta kuitenkin niin samoin aikoihin mun mies kamppaili näiden samojen asioiden kanssa, että hän olisi tarvinnut sekä noihin päihdeasioihin että kipuasioihin, oikeisiin kipuihin niin kuin apua. Mutta koska jokaista lääkettä, mitä mä pyydän, niin sitä käytetään väärin. Näin sitä nykyään perustellaan. Mä en käytä sitä väärin, mutta kun sitä yleisesti käytetään väärin, niin se tarkoittaa sitä, että joka vitu ihminen tässä maassa käyttää sitä väärin. Näin on meillä perusteltu. Mä en tiedä, miksi se on enää apteekin hyllyllä, niin kuin Lyriika, Sanori. Miksi nämä lääkkeet on siellä, koska kaikki käyttää väärin. Nimenomaan. Minkä takia niitä ei oteta pois sieltä? Minkä vuoksi lääkkeet, mitkä on tehty auttamaan potilasta, niin minkä vuoksi
niitä ei voi sitten tapauskohtaisesti käydä harkinnalla läpi. Mekin oltaisiin valmiit täysin sitoutumaan ja ollaankin sitouduttu moneen selvitykseen, kaiken näköiseen. Että okei, selvittäkää asiat psykiatrien, kaikkien päihdehoitajien, Miksi meidän tuli? just päihdehoitajien kaikkien kautta. Tuossa on kynttilä. Ota siitä. Niin päihdehoitajien, päihdeklinikan, psykiatrin käynti ollaan pyydetty, että tehdäänkö kunnolla esimerkiksi aviomiehen nämä paperit kuntoon, että kun hänellä on posttraumaattinen stressihäiriö, nähnyt elämässä vaikka mitä, niin pitäisihän se niin kuin olla sekoittamatta sitten Sitten mulla on siellä vielä päihdeongelmaan. lapsena Ei, kun ne todettu sekoittaa sen ADHD sinne. ja sitten on, Niin. mikä tää on täällä? ADHD, ylivilkkaus, Kaikki, keuhkohauttauma, niin kato, niin uniapnea. jos mä Kaikki lääkärille sanon jotain, että voisikohan tämä lääke auttaa mua, niin lääkäri sanoo, että sinähän olet suorastaan lääkehakuinen. Nykyään aina väitetään, jos että mä saatana sanon, että eikö teidän kanssa voi jutella lääkkeistä, että on... Anteeksi, mulla saattaa mennä hermot tässä, kun Meillä helposti menee molemmillakin. niin Kummallakin menee hermot. ollaan polettu, kuvittu tulpatonta mopoa meidän Kyllä. oikeuksia, niin Sitten en tiedä, että miten pitäisi tehdä. Mitä mieltä olette? tästä vielä taustasta Onko sen verran. Kellään mitään samanlaisia kokemuksia, että lääkäri sanoi, että mä määräisin mielelläni, mutta kun näitä lääkkeitä käytetään väärin. Ja tähän asiaan vielä sen verran lisää, että meillä oli lääkkeiden käyttöä molemmilla aikoina. Tästä on aikaa. Useita vuosia. 6-7 vuotta. Ja sen vuoksi me oltiin molemmat, hakeuduttiin ihan itse tahdottiin. 5 vuotta puhtaita seuloja, niin me ajatteltiin, että nyt ne auttaa meitä. Niin ei. Olimme siis molemmat korvaushoidossa melkein 6 vuotta. Ja me lopetettiin se itse. Näytimme, että me ei Koska voi siitä ei ollut luottaa, mitään hyötyä. halusimme apua, niin sieltä aina keksittiin jotakin asiaa, minkä takia ei voisi auttaa niin kuin kunnolla. Pidettiin vähän sillä kiikun kaakun näin, että vähän jeesataan, mutta ei kuitenkaan. Ruvetaan seuraamaan sitten alkuarvoja. No jos se alkuarvo olisi ollut vikaa, niin no nyt pitäisi tiputtaa tota rauhoittavaa lääkettä. Ja oota perkele, kun mä pääsen tässä, minä tunnen näin. kuinka vauhti kiihtyy, kun mä kerron, miten sikoja ne on. Ne on erittäin Siis sikoillut joka asiassa noissa. Nyt Kokkolan päihdelääkäri, nimeltä mainitsematon päihdelääkäri. Eli Keski-Pohjanmaan Hänen pitäisi keskussairaalan. lopettaa joulukuussa, niin mä kirjoitin Telegrammin yhdelle sivustolle tälle, että mä en usko siihen ennen kuin luuta on poistunut eteisestä. Mitä siinä naurat? Asia on vakava. Lähinnä tolle, että se oli hyvin heitetty, koska ihan samaa mieltä. Koska eihän se nyt jumalauta. Ja voimme taata, että siellä on moni muukin samaa mieltä. Että onko muualta päin Suomea samantyylisiä kokemuksia, että ruvetaan sitten kiristämään jollain tietyllä lääkkeellä. Ja Niin ja oikein pompottelee ihmisiä. uusimpana tuli tälleen, kun mulla on ADHD, kato, niin mulla on konsertta siihen. Mutta kas kummaa. Mä en saa syödä sitä samaan aikaan kuin pentsot. Mutta lääkäri sanoi mulle tälleen, että kyllä muut saa syödä, mutta tämä on vain sinun kohdalla. Sinä et saa syödä Niin, niitä. hän ei silti perustellut sitä millään Niin, tapaa, se että sylettää. miksi vain mun aviomiehen kohdalla. Niin, Miksi ei kenenkään muun kohdalla. Ei täällä kukaan muukaan niitä syö. Tämä oli vastaus, vaikka just oli niinku itsensä puhunut pussi, että vain sinun kohdalla. Ja sitten meidän päihdelääkäri sanoi mulle, mentiin vastaanotolle, meillä oli yhteisvastaanotto. Sanoi mulle, Se oli hyvä, että oli. siis mä luin Sentään. epikriisin sen jälkeen, niin tällä kertaa ei väkivaltaa, kun vartijakin paikalla. Kun vartijakin Ihan niin kuin paikalla. saatana, mä olisin joka kerta lätkinyt turpaa lääkäriä, ellei vartija olisi paikalla. Ja Mieti, mitä kertaakaan juttuja. ei ole ollut mitään semmoista Tällä tilannetta, kertaa ei väkivaltaa, kun vartijakin paikalla. kun vartijakin paikalla.
Niin. Muutenhan mä olisin var- lätkinyt tietenkin turpaan. Se on selvä. Vartijahan ei ollut edes siinä paikalla, vaan viereisessä No eikä kato, huoneessa. kun siellä on 100 jätkää vittu imee Ihan- niitä ihan turhaa. sukuteksejään Joo, perkele, se niin on totta niitä kai täys siellä on vittu. snarkkeja, jotka ei oikeasti hae muuta kuin sitä kamaa. Mutta kun me ollaan näitä potilaita, jotka hakee oikeasti Sanotaanko ongelmiimme apua. Sanotaanko näin, että aika se Naurattaako kutakin menee? kuitenkin, että eihän se niin vittu noin mene. Herran Niinpä. Jumala. Ei pitäisi Joo. mennä, mutta näköjään tuntuu Annetaan semmoinen kuva, että mä hakkaan jokaisen sairaanhoitajan, jokaisen lääkärin, jokaisen työntekijän, ellei siellä ole vartija paikalla. Mä oon yrittänyt saada niihin siis korjausta. Miten se haetaan? Epikriiseihin Epikriiseihin korjauspyyntöön. Niin ei niitä kato korjata, vaikka mä oon sanonut, mä oon soittanut asialle kaikki, että ei joo. niitä. Kato, kun lääkärihan on aina oikeesti, niin kuin tiedätte Se varsinkin. virallinen termi on, että rekisterimerkinnän korjauspyyntö tai vastaava, niin Mut mitä sitten? ei ole vaihtunut siltikään, vaikka ollaan mitä perusteltuja sitten, jos mä lätkäsenkin turpaa, koska en oo tehnyt. Niin, Mutta niin. mitäs jos mä lätkäsenkin turpaan lääkäriä, koska en oo tehnyt. Onko sitten kiva? Onko sitten se Kun tuntuu välillä, että oikein yllytetään siihen. No veikkaa, että se lääkäri ei tulisi enää töihin Jos se seuraavana avimies päivänä, eikä semmoista seuraavana tee. vuonnakaan. Niin ne on unohtanut Mulla on vissiin, että hänellä on posttraumaattinen vaimo vessihäiriö, kanssa. mulla on kaikki impulsiiviset häiriöt, mulla on vittu niin paha. Ja nää saatana leikkii kuin pikkutenavat, saatana. Ihan kuin käpylehmällä laitetaan vittu toi, että sillä on 4 jalkaa, 1 pää Kyllä. ja lampaallahan ei ole persettä. Persen reikää. Ravatkaa täällä. Autamme teitä. Vittu niin. Vaikka on kuinka ravattu sen korvaushoidon lopettamisen jälkeen, niin ei niinku apu tuntuu vaan vaikeammalta ja vaikeammalta olla saada. Voitte kuvitella, että on. Mä sanon, että käytän Jännä vielä ottaa. sanaa, että pikkuhiljaa rupeaa vituttaa, vaikka tästä on jo monta vuotta, että on Sori, mä ruvennut otan vituttaa. Ei sun Tupakat. tarvi multa anteeksi pyytää, Näin rakas kameralta. vaimoni. Ei kun mä sanon, että ei sun rakas vaimoni tarvi multa pyytää anteeksi. Tiedän. Minun vituttaa vaan tuo saatana se viisnaamaisuus, saatana. Niin kuin se on vähän kuin Pelson vankilassa yksi vartija, sillä on ihan kuin 5 naamaa. Se vittu se puhuu toista ja vittu teki toista ja kyllä näitähän riittää. No se kuulostaa Sitten ihan Sörkässä samaa kuin tämä sama. yksi päihlääkäri täällä nyt. Hän pääsee joulukuussa vaihtoon, Me mutta kuultiin mä näin, sanon, että hän että se ei pääsisi. poistu, mä en usko ennen kuin luuta on poistunut eteistä. Nimenomaan. Mutta mitäs sulla on, niin kato, ja sitten meillä on ollut nyt kuumetta. Kuumetta on Kuumetta ollut. ollut kolmatta päivää, 38,5 suunnilleen. Me haettiin koronatestit. Jos meillä on korona, No me näytän niitä niin vielä meidän pitää niin silloin päästä heti sairaalaan. Anteeksi Niin, nurin niin, mä veikkaan, että jos meillä on nyt korona, niin tiedätkö mitä meille sanotaan? Koronatesti, no se näyttää kameran Meillehän sanotaan tälle, että no Ja juokaa toinen lämmintä koronatesti. vittu, juokaa lämmintä vettä tai mehua tai juokaa jotain. Jos teillä ei ole mehua, niin juokaa lämmintä vettä. Näistä testeistä vielä sen verran. Niin kyllä Että se miehellä siitä. on ahtaama, tarvittiin mainita, mutta ahtaama, uniapnea, sitten ei tiedä mikä köntti hänellä on vatsassa. Ja minulla on sydän leikattu, eli tahdista ja keinoläppä ja sitten omakkaakeuhkot ei ole ihan kunnossa. Ja sitten on vielä keinoläpässä tulehdus, niin mikäli meillä nuo koronatestit osoittautuu Että ne on positiiviseksi, niin, niin kattokaa, me ei päästä sairaalaan. tästä on todiste nyt ainakin sitten, että miten on Tämän aiemmin videon tarkoitus on se, että ollaanko me ainoat. Me tiedetään, että me ei olla ainoita todellakaan. ei varmasti niin laittakaa olla. meille juttua, tekstiin tai miten Kyllä. se sanotaan. En mä ole ikään Joo, joo. tehnyt. Tämä on meidän ensimmäinen kerta, kun me tehdään näin. Kyllä Mikä tää aloitettiin on? vasta Tää tämä. live, mikä tää on? Tämä ei ole live-striimi, me laittaan tää videon. No vittu, olkoon Kuitenkin. mitä, mä en näistä ymmärrä. Mä oon vittu Ensimmäinen hörhön kerta, saatana. Mä oon ollut kun 20 vuotta uskallutaan- vankilassa. Mä en ymmärrä näistä hevon helvettiä. Mutta mä luulen, että mä en ole ainut, ketä on kohdeltu Et ole. vittu kuin räsynukkeen saatana. Pahoittelen tähän väliin, me sairaalassa. puhutaan välillä toistemme päälle, koska meillä on Joo. molemmilla sama. Koska mulla on Yhtä ADHD. paljon Lapsena asiaa. todettu. Mutta mikäli teidän mielestä on kohdeltu epätasa-arvoisesti, epäoikeudenmukaisesti, JNE, mikä tahansa epäkohta, Tämä on kahvikuppi. mikä tahansa epäkohta Se ei sairaanhoidossa, tällä kertaa ole julkisen mitään muuta. tai yksityisen tai sitten erikoissairaanhoidon, niin
kertokaa ihmeessä, laittakaa Saanen kommenttia kertoo- sinne tämän videon alle. Kerto tälle, mulla on tuossa ylävatsassa, kato pallean kohdalla, nyrkin kokoinen patti. Niin lääkäri sanoi, että no siinähän on palleatyrä. Sitten mä menin ortopedille ja sanoin, että vittu se mitään palleatyrää oo. Mä sanoin, että mikä se on, niin nyt se kuvataan pari viikon päästä, siihen tehdään varjoainekuvaus ja CT, onko se tietokone, sieltä miten se menee? CTT vai CTT, ihan mikä saatana ne- sama, mutta semmonen magneettikuvaus tai joku. Juu, ja varjoainekuvaus. Niin, mä mikä sanoin, on se se on kaikista niin tarkin. kipeä, että mä joudun kadulta hakemaan lääkkeet, Mutta- kipulääkkeet, kovat kipulääkkeet. Tuotakin koetta me on jouduttu miehen kanssa Puoli lähes vuotta 3 ottaa. kuukautta nyt pelkästään sitä. Sitä ennen otettiin vain joku pikkukuvaus ultralla vai millä ne Mä otettiin. joudun hakemaan siihen Nyt kovia vihdoin kipulääkkeitä, että mä kestän sen kivun, koska lääkärit ei suostu määräämään Eihän siihen ne saa kipulääkkeitä. Niin mä joudun, mulla menee mä en oo siis korvaushoidossa, niin mä haen Eikä minä. mä menen niinku ensi viikolla mä ostan Älkää en mä viitti sanoa mitä mä ostan, mutta vahvoja kipulääkkeitä ja mun pitää ottaa Semmoista, niitä että asia aamulla kun helpottaa. mä herään, niin jos en mä otan niitä, niin mä niinku, mun sattuu ihan vitusti. Ja voi olla, että ensi videossa kerrotaan Niinku- enemmän tuosta meidän Koska siinä on korvaushoidosta, nyrkin että mikä kokoinen siinä, niinku- minkä takia lopetettiin se, kun oltiin 6 vuotta melkein molemmat siinä. Kerrotaan ensi videossa siitä lisää ja kerrotaan myös siinä videossa samassa sitten lisää, että minkä takia harkitaan sitä Ja uudelleen. ainut, mikä meitä saa toisiamme jaksaa, että meillä on toisemme. Vittu, meillä ei ole ketään Ei mikään muuta. muu sais Meillä ei ole sais mua ketään jaksaa. muuta kuin toisemme. Lääkärit Onneksi ei on. ole meidän puolella, yhteiskunta oli meidän puolella, se on hylännyt meidät. Me ollaan niinku hulttiota. Totta, Mä oon Joo. eläkeläinen, kato, kun mulla viiraa päässä. Heidän mielestä, omasta mielestä ei tietenkään. Ja vaimo on nyt, mikä tää on, Työttömyysturvalla. työmarkkinatukia. Niin mä oon taas omasta virauksistani, siis heidän mukanaan. työkyky Mä en halunnut selvitysvillakin eläkkeelle, menossa. mutta ne laittoi mut väkisin. Niin näin, että mitä siihen sanoo, kato, kun noita akka laittaa. Mä luulen, että meidän kannattaa ensi videossa palata tuohon koronatestiin, mikäli meidän olo jatkuu kuumeisena. Ja sitten me ensi videossa joka tapauksessa kerrotaan tarkemmin siinä korvaushoidosta, että miten se homma meni. Kuten huomaatte, miten huonosti tämä on tehty, mutta tämä on kato ensimmäinen video, jota mä tää on antakaa kato anteeksi. kotitekoinen, kun me ollaan vähän kotitekoisia itsekin. Niin. Mitä tässä Kuka turhaan, mistäkin tykkää, mutta mitä tässä turhaan ei hienostelua? mulla ole tässä. Mä tykkään mun vaimosta, sit meillä on koira, Mä siitä mä rakastan tykkään kovasti, sen nimi on Demo. Sitten mun kissa, meidän kissa Lurjus nimeltään, se on joo. oikein mukava kissa. Me Siin- voidaan vaikka siinä- ensi videolla, jos teitä kiinnostaa edes vaikka kissa ja koira, niin me voidaan ensi videolla näyttää niitäkin. Laittakaa ihmeessä kommenttia tämän Jos edes videon alle. yhtä ihmistä Mikäli me kiinnostaa. ostaan tää edes tonne julkaista. Joo, niin, Niin, mä en tiedä, katsotaan, miten miten pitää se julkaista, sujuu. mutta jos edes yhtä Yritetään. ihmistä kiinnostaa, niin me tehdään toinen, mutta ei me muuta. Mutta jos edes yhtä ihmistä... Laittakaa tykkäyksiä, Niin, jos kiinnostaa, niin. jos edes yhtään niin kiinnostuu lisää. Mä oon niin Tällaista vittuuntunut, höpinää, mutta mä oon kuitenkin. vittuuntunut yhteiskuntaan, koska se on polkenut, niin kuin sanotaan. Se on vähän niin kuin, mitenköhän mä sen sanoisin, että kun mä menin pappavainaan kanssa aikanaan metsään ja kerättiin sieniä, niin pappa otti kato kärpäsieniä, koska hän on veteraani, niin mä sanoin, että ei noita voi syödä, niin kyllä ne oli hyviä sota-aikaan, niin tää on kato, Sinne vähän sama soppaa juttu. heitettiin vaan sekaan no vaan. pappa kyllä, en mä nyt sitten, kato meidän isäukko heitti ne navetan taakse hyviä ne ja ryöppäs pois. Mutta tässä on kaikenlaista juttua, mutta kun sitä on niin tuhansia tarinoita, mutta kun ei näitä viitti kertoa, jos ei kukaan kuuntele. Niin. Me testataan nyt tätä hommaa, että saadaanko me edes laitettua tätä videoa. Jos saadaan, ja jos teitä kiinnostaa yhtään kuulla meidän höpinöistä lisää, niin laittakaa peukkua tai kommenttia tai mitä vaan. Ja kertokaa totta kai ihmeessä omista kokemuksistanne. Mutta Okei. sanotaanko vielä kerran, että meillä on aika rankka elämä. Me asutaan aika Tarpeeksi korves. rankka. Meillä on luonnonkenttä kaupunkiin 30 kilsaa, että meillä on niinku siinäkin mielessä jo, että jos mun pitää lähteä paskalle, no on mulla sentään vessa tossa, mutta jos mun Hyvä pitää kämppähän meillä on, ei jos siinä mun pitää lähteä asioille tai vaimon pitää lähteä asioille, niin se on 30 Hirveä kilsaa. sumpliminen sinnekin. Niin,
kun ei ole sitten kun autoon meillä ei ole käytössä. autoa, niin se pitää Kelataksia kusettaa. Ja sitten nytkin ne perii tonnin taas niistä. Vaikka mä sanoin, että jumalauta, mä kävin siinä, mikä tää on? Verikoe, kuvaus, Ei, kun päivystys, se päivystyksessä, niin se luukulla. sanoi, että ei sä siellä käynyt. Mä sanoin, no On kävin, noita kun selityksiä kerrottu. siinä on kato kuitenkin se jälki, että mä oon käynyt. Niin ei Kyllä. niitä uskota ja Ei peritään. kun ja sitten useasti, 990 perinnässä siitä, vaikka mä oon käynyt joka kerta. useasti on käynyt myös niin, että vaikka on käyty siinä, niin hoitaja siellä on jättänyt tarkoituksella merkitsemättä, koska he tietää, se meidän entinen korvaushoitopaikka on lähistöllä. Se on siinä samassa rakennuksessa melkein. Sama kompleksi sanotaan näin. Niin ne tahallaan jättää merkkaamatta nuo meidän viralliset käynnit, osan niistä. Niin viekää nyt vittu valtio viimeisetkin käyttörahat sieltä tuista. Toisen eläkkeestä ja toisen Mä työttömyysturvasta. tiedän, että me ei olla yksin tämmöisen asian kanssa. Niin aika niinku sanokaa niille naurettavaksi jumalauta, mennyt. ihan oikeesti, niin sanokaa Eikä niille. johdu nykyhallituksesta, tää oli jo ennen sitä. Ja mulla on yhteystiedot tiettyyn tonne lääkäriliittoon, että jos teistä joku kokee oikeesti, että sua on kohdeltu huonosti, niin ota yhteyttä tähän, niin mä voin auttaa sua siinä lääkäriliittojutussa. Mm-hmm. Mä tiedän, onko siitä pitkälle hyötyä, mutta ei se nyt onhan se nyt tyhjää parempi. Aivan. Et niin Yrittänyt ei laiteta. Me ei ainakaan yritetä. älkää lannistuko ikinä. Niin. Ja mekään niin. ei yritetä niin kuin ketään Ne, lannistaa, pikemminkin kellä on yritetään päihdetausta, niin älkää vittu lannistuko. Me yritetään Älkää nimenomaan vittu muuta kuin lannistuko. tsempata ihmisiä. Älkää lannistu. Älkää lannistuko. Siinä se. Mekin Siinä jaksetaan toistemme ansiosta. Jos teille on jotain samantyylistä rakasta, kenen kanssa voisitte iän kaiken jakaa, niin yrittäkää ajatella elämän positiivisia Ja puolia. meistä saa hyvää ystäväpariskunnan, jos joku on semmonen, Kyllä. kuka huolii meidät. Jos oli meidät Me ystävät, ei olla niin ihan mikä semmosia niinku tavallisia kadun tallaajia, mutta perustallai. kyllä me rehellisiä ollaan, rehellisiä me Se ollaan. on varma. 100% rehellisyys. Rehellisiä me ollaan. Kyllä. Että Jees. näin, se tulee täältä sydämestä. Jatketaan. Palaamisiin.